Jee, lunta. Kissakin lähti mukaan. Moro! Hokeilla ei oikein vielä maastossa lunta tarpeeksi. Entinen alppihiihtäjä arvostaa vehkeitä niin paljon, että en viitti lähteä tuohon risukkoon raiskaamaan näitä suksia. Tässä jäällä on ihan hyvä mennä. Tässä voisi nyt kyllä melkein mennä mieluummin kengilläkin vielä. Paitsi että tää nyt vähän ritisee tää jää. Ehkä nämä sukset kuitenkin on ihan hyvä idea kantaa vähän paremmin. Nämä on nämä altaihokit. 125, semmoiset vähän lyhyemmät versiot. Näissä on kiinteä puolikarva tuo pohjassa. Eli nämä luistaa mainiosti eteenpäin, mutta sitten jos mun pitää mennä ylämäkeä, katsotaan olisiko tässä nyt joku sellainen penger, mistä mä en viitti tosta kivikosta lähteä sen takia, kun ei ole ihan pakko. No, mut ei tässä nyt näy. Pakko näyttää, kun meidän kissa haluaa vähän näyttää, että näin hienosti mä tänne kiipeen tänne puuhun. Jee. Niin, ylämäessä pitää siis mainiosti. Elikkä niin kun sellaiset tyypit, jotka tykkää metsässä liikkua talvella, talvisessa maastossa, niin kun omia reittejä, omia polkujaan, mihin vaan, ylämäkeen tai alamäkeen, niin sellaisille tyypeille, niin kuin meikäläinen, niin tää on ihan maailman paras vehje. Vähän enemmän vaan saisi tulla tätä lunta nyt. Pikkusen ohuesti on täällä vielä, täällä Keski-Suomessa.